Ja hyvää iltaa, tai itse asiassa yötä jo. Kanssa elävät ihmiset. Mie sain tuolta niin yhden talven ajetut 14 tuuman renkaat, nastarenkaat, josta yksi oli puhki. Ja just kävin tuossa Pankakoskella kaverin kanssa, niin, tai kaverin luona, niin paikattiin se sillä semmoisella, mikä tehdään ensin räikä semmoisella systeemillä ja sitten työnnettä se sillä toisella työkalulla se semmonen koiranpaskan näköinen tikku sinne saatanan renkaaseen. Ja hirveätä paniikki on mennyt tähän koko iltapäivän. Ihan järkyttävän huono olo. Koko ajan huimaa ja muutenkin semmonen ihan siis niin pöhnä kuin olla ja voi. Ja Niin tosiaan, nyt se rengas olisi paikattu. Sitten mie löysin onneksi neljä samanlaista valssia, ehjää jopa. Mulla oli kaksi valssia täällä itse asiassa mökillä takapihalla ja kaksi valssia löysin kotipihasta. Toinen nyt tänne mökille ja pesin tuossa vessassa ne kunnolla. Ja ne No toiset oli vähän ruosteessa, mutta kaksi kappaletta oli ihan suhteellisen hyvässä hapessa, että mie en nyt ruppee mitään sen kummosempaa niille tekemään. Omega kolmoset tälle yötä vasten, tai mie otan aamulla aina kaksi ja illalla otan yhden, kun niitä on suositeltu 3 päivässä, niin tosissani huomenna käyvä vaihattamassa valsseille ne renkaat ja toivon mukaan se tosiaan se yksi, missä on reikä, siihen oli ruuvi uponnut, niin sen takia tullut reikä siihen ja siksi oli saanut ukkone halavalla tai itse asiassa ilman, koska yhdessä oli se reikä, mutta nyt se on toivottaan, että se pitää. Jos ei pieni, niin lyhyen uusiksi siihen paikka. Sehän pitäisi vettää sille, että siellä on ilmat sisässä, mutta me nyt laitettiin se sille, että se rengas on niin kuin irtonainen, niin lyöttiin se vaan suoraan siihen. Ja tosiaan ei niin kuin pää toimi yhtään, mulla on ihan järkkyolo, ihan kuin, no ei tätä ei voi oikeasti selittää tätä oloa niin kuin millään, että niin kuin on vaan niin kuin, minä kyllä mitään tänään syönyt, enkä kyllä jaksas ruveta tekemäänkään mitään, että on sen verran myöhä, että kello on kuitenkin jo 15 yli yhden yöllä. Niin huomisen päivän suunnitelma olisi se, että saisi tosiaan nuo renkaat vanteelle. Se maksaa jonkun 25 euroa, 28 euroa muistaakseni tekee tuossa Romiksella. Siinä samalla tekevät niitä ja tasapainottavat ne samalla. Yhdessä valssissa oli näköjään pieni pusu. Siis tasapainon kohdalta vissiin puristettu liian kovasti, kun siinä on semmonen hyvin hento semmonen vientymä. Se nyt haittaa vittujakka siinä se, että se kyllä pelaavaa ilman, niin, kun siis pelaavaa kuiten, niin
No eipä siinä sen kummosempaa oikeastaan. Minun pitäisi jostain kaivella tuohon auttoon, muuten niin mulla puuttuu siitä nuo... Jaa, niin, nyt minä ymmärrän, miksi tämä taas tökki. Siksi, koska tuota... Kone ei ollut laturissa. Totta kai tää teki taas niinku tämän homman. Mut tuota... Osa näistä kyllä toimii. Nää kaksi kameraa näköjään hävisi niinku pois pelistä ihan totaalisti, mitkä tota normaalisti on, mut niinku tämähän toimii täällä, et tota... Uudelleen mukaan vai mennäkö tämä nyt niinku näin? Tää mennä vissiin nyt sitten niinku näin, että ei niinku... Vai hetkinen... Aha. Yksi kamera näköjään hävisi. Katohan, sehän lähti toimimaan. Siis mä teen tästä niinku tälleen ja sitten teen tälleen. Jaa, no me joudun... Mitä helvettiä? Tätä nyt sekkoille. Ei niinku lähde tuo kamera päälle niinku ollenkaan, että... Vilikkuva valo tuossa. Ei niinku... No onpas nyt kyllä jännä tässä. Millähän me tämän niinku saisin... Ei. Mikähän se näistä on tuo kamera etees? Se on vissi... Eiku tämä on tuo toinen. Eiku kyllä se taittaa itse asiassa olla tämä. Ei, nyt mä sammutin toisen kameran. Mikäs näistä nyt sitten on tuonne... Eiku se on tuo. Tuosta. Lyön se kiinni tuonne sitten. Kokeillaanpa sitten uudestaan. Noniin. Mukautettuna mitä vittua. Käypihän se tietysti vittu nuinkin, mutta... Meni pikkusen isoksi tämä. Pientä hieno säättö. Tää tekee tämän. Siis jos tästä loppuu niinku yhtään akku ja yksi kamera on siellä edelleen pimmen. Jos tästä niinku yhtään loppuu akku tai akku menee siis vähiin. No yksi kamera meillä ei toimi ihan vitun sama. Tai tosiaan akku menee vähiin. Niin tää katkaisee USB-porteista virrat. Jostain kumman syystä, niin sitten häviää kamerat ja kaikki. Mutta tosiaan, niin luultavasti tässä ihan kohta, niin lähden nukkumaan. Mutta sitä ennen... mie ostin... Kaverilta 20 tämmösen. Elikkä Eleafin iStick TC100 wattia 20 akkuinen päivinneen vuoden vanha noin. Eli tämmönen kampe.
Akut on lattauksessa tällä hetkellä, mutta minä lainaan Sikeleistä akkuja. Lyyn vähän paikalle. Eli tässä on niinku molemmin puolin lätkästä niinku akut kiinni. Ja sitten tämmöiset peltiläkkärät tulee tänne kiinni näin. Ja päällä on lukkonappi, ei pysty tulittamaan. Mutta sitten lukkonapin kun ottaa pois, niin tämä niinku koko systeemi, tätä pitää puristaa tämä reuna, niin tämä niinku tulittaa tästä. No atomizer. Lyö vähän Paul Saari kiinni tähän vehkeeseen. Paljon siellä on? Se on 80 wattia, nyt ihan niin paljon. Laittaa se 50 wattia, millä me on sikeleen lähes sitä ajanut. Ja nämä on täydet akut. Yllättävän hyvin tulittaa. Tosin 0,3 ato tunnistuu 0,56. Ei nyt ihan mene niinku. Mitenhän se on mahdollista? Siis minun mielestä ne oli 0,3 ne atot. Lukeekohan tässä paketissa? No, vitut luet tietenkin. Lukeekohan siinä. Siis siinä itse atopäässähän kyllä lukee, mutta minun mielestä ne oli kyllä 0,3. Mistähän suunnasta näistä niinku saisi luettu mitään? Lukkeeko näissä vittu etäis? Lukkee tuolla. Tosi niinku. Eikö 0,5 ohmi? Joo. Minä muistelin, että ne oli 0,3. 0,5 ja tässä tosiaan minä sen takia ostin tämän vehkeen, koska tässä on tämä tulitusnappi, on koko tämä niinku tämä reuna tässä. Siis tämä on tämmöinen kahva. Tästä vaan niinku puristat niinku. Ja hyvin, hyvin tuntuu pöhisevän ja en kiusaa sikeleen akkuja sen enempää. Nämä on sikeleen kakkosakut, niin tämän omat akut on laturissa. Eli tämä on tämmönen, tosiaan tämmönen niinku Skeletori. Tässä on niinku molemmin puoli akkupaikat. Tulitusnappi on tässä periaatteessa, johon tuo kahva sitten ottaa kiinni. En tiedä kuuluuko se tuohon. Kyllä se kuuluu, kun puristaa, niin kuuluu tuommoinen naksahus. Ja tämmönen laitos tosiaan. Saa nähdä, minkälainen vekotin on. Et mulla olisi tarkoitus niinku sikeleelle hommata isompi tankki, joku vähän järreempi vehe. Niin tää saisi jäähän niinku tää aistikki niinku tämän Paul Saaren kanssa niinku toimimaan ehkä tai menee eteenpäin, en tiedä, tuskin menee eteenpäin, koska mä tykkään tosta kahvasysteemistä tosi paljon. Ei niinku tuntuu, että ei niinku yhtä helpota, ihan järkyttävä darra ostaisi tai ottaa vastaan, vaikka ne on niinku mitään juonu. Enkä niinku on autolla ajanut ja on vaan tehnyt hommia ja niinku tälleen niinku ihan järkyttäviä määriä taas tänään. Ja tosiaan kaverillona istuessani olisin halunnut lähteä pois jo aikaisemmin, mutta en sitten kuitenkaan kehannut sanoa, että on
vaikea olo, että voisin lähteä pois. Se on meillä paniikkihäiriöisillä ihmisillä, niin meillä on pikkusen vaikeaa tämä elämä aina välillä. Ei voi mitään. Ja eipä sen kummosempia tältä yöltä. Tosiaan huomenna on rengasjumppaa tiiossa, sikäli mikäli tosiaan jostain saa rahoituksen siihen, että on käytty vaihattamassa ne renkaat valseille, niin saanpahan kunnon renkaat. Samalla pitää apparin puolelta kahtoo tuo jarrusylinteri, kun vittu tuo jarrusatula ottaa varma irti ja kahtoo, että mikä sinne, tuliko sinne joku vikaa, kun se tuntui niin olemattomalta tuo jarrupolin. Mutta kun muutenkin auto nyt valmistelen pitempää matkaa varten, että se kestäisi, josta olisi tarkoitus tehdä sitten semmoista hommaa, että laitan luultavasti kaksi kameraa autoon, toinen kuvaa tietä ja toinen kuvaa minua, vähän riippuu, en tiedä laitanko vielä kahta vai vaan yhden, mutta luultavasti tulee jonkun verran matkalta sitten videota, logia, että mitenkä menee ja näin edespäin. Mulla oikeasti nyt alkaa niinku sen verran viska päässä, että mie lähden tonne petin pohjalle jo. Ja huomenissa ilmoitella sitten, että mitenkä menee ja näin edespäin. Luultavasti tässä istutaan taas aamukahvin merkeissä ja ilmoitellaan myöhemmin asioista ja tää varmaan aamulla, siis miehän en aamulla pysty syömään mitään, koska mulle tulee ihan järkyttävä huono olo. Ihan vaikka leipäpalaan syöt, niin tulee ihan järkyttävä huono olo. Ja muutenkin ruoka ettoo heti aamusta. Niin huomenissa katsellaan, että mitä keksittään. On no siis joo. On aika vaikeat fiilarit. Ja sekä henkisesti että fyysisesti kaiken näköistä on tapahtunut, kaiken näköistä toivottavasti tulee tapahtumaan, että näin edelleen. Mutta ilmoitellaan, hei. Eiku Twitter, Instagram, Facebook löytyy alalta, tilausnappi löytyy sieltä, kommentoi, jaa videota, peukut ylös. Ja ei kun öitä ihmiset.